Itse katsoin. Juoksut on jäänyt poissa, Joni Jaako ja Harri Hietanen. Joni Jaakohan olisi ollut mielenkiintoinen nähtävyys täällä radalla 1.47 ennätyksellä, mutta nyt juostaan niillä, jotka ovat paikalla, ja Vili Rotisen johtolla mennään tuolla takasuoralla. Mikko Rahkola, Janne Moilanen, Markus Isola, Jaakko Julkunen, Pauli Moilanen, Lasse Moilanen. Ja näin käännetään kohta loppuvuorolle. Anteeksi, maalisuoralle, ei vielä loppuvuorolle, mutta maalisuoralle. 42 sekuntia tultiin tuo 300 metriä. Ja näin Rotis 57-59. Ja minuutti Lassenkin kierros, jos jaksas tuota vauhtia vetää toisen, niin tulisi tosiaan komiat ennätykset monelle pojalle. Järjestys Vili Rotis, Mikko Rahkola, Janne Moilanen, Markus Isola, Jaakko Julkunen, Pauli Moilanen. 200 metriä vajaa matkaa maalia, aikaa tullut 1.35 nyt tällä hetkellä. Näin tullaan Vilin johdolla tuohon loppuvuorolle, ja sitten Mikko Rahkola Lapin Lukosta 1.50, mennäänkö alle 2 minuutin? Kyllä, epävirallisesti 1.55, 1.56, 1.57, 1.59, ja sitten Janne Moilanen, Pauli Moilanen, Jaakko Julkunen ja Markku Isola ja Lasse Moilanen.